Aloha. Tässä on pientä taukoa ollut näissä blogipäivityksissä, mutta ei hätää, täältä tulee uutta eetteriä. Tänään aiheena ihan Strictly Business koulunkäynti. Kerrotaan vähän näistä kursseista, mitä täällä käydään, tenttikäytännöistä ja sun muista. Ja Arto voisi tuosta aloittaa esimerkiksi tämmöisestä kurssista kuin Wirtschaftsdeutsch, niin kerrotko vähän siitä sitten sen enemmän? Mielelläni. Joo, ensimmäinen kurssi meillä tässä listassa, niin Wirtschaftsdeutsch, eli talous Saksaa. Sitä on 2 SVS viikossa, eli 2 tuntia viikossa, eli opintopisteet saa sitten, kun kertoo 2 opintopistettä 1,5, niin saa sen paljon, kun se on opintopisteenä aina, eli 3 opintopistettä. Sitä ei nyt sit loppujen lopuksi ole ihan 2 tuntia viikossa, että joka toinen viikko sitä on 2 tuntia viikossa ollut, että opettaja antaa sitten sen verran tehtäviä, että ne korvaa aina sen joka toisen viikon. Ja se on erinomainen kurssi, saksan kielen kurssi, jossa opiskellaan nimenomaan tämmöistä taloussaksaa, mitä me tarvitaan, ja käydään tosi paljon tämmöisiä artikkeleja läpi, keskustellaan niistä, ja sit pitää pystyä vaikka selittämään sanoja tai lauseita, niitähän ei pysty täällä kääntämään suomen kielelle, vaan ne sitten selitetään aina toisille, että mitä ne tarkoittaa, miten oot sen ymmärtänyt. Ja se on erinomainen kurssi siinä mielessä, että se palvelee tätä, kun me suurin osa kurssista käydään saksan kielellä, niin se palvelee niin kuin sitä tarkoitusta erinomaisen hyvin. Se oli siinä sitten. Mitäs Joona käsikipeänä siellä? Voisin lisätä tuohon Wirtschaftsdeutschin, että siinä on myös tällaista vähän teknistä näkökantaa myös aika paljon. Esimerkiksi kerran oli just jotain niin uusiutuvaa energiaa tällaisia hommia aika paljon käsiteltiin. Että sellainen lisäys vaan. Joo, erinomaista. Puhutaan tuosta Saksan Extensive-kurssista. Kerrotko siitä vähän, että mikäs homma se oikein? Joo, eli se Extensive-kurssi on sen intensiivikurssin niin sanottu jatkokurssi. Eli intensiivikurssin taso mikä oli, niin sitten se pääsee niin Extensive-kurssilla seuraavalle tasolle. Eli meikäläisellä oli A2+, niin nyt on sitten B1. Samoin Jannella ja Artolla on sitten B1.1 vai B1+. Nyt on B1.2 vai? Ja ennen oli B1.1, jotain semmoista. Niin, kuitenkin. Joo. No ei siinä mitään, se on kerran viikossa minulla keskiviikkosi, Artolla ja Jannella maanantaisi kello ilta 6–9, että se on aika sellainen huono aika sinänsä, että huomaa ainakin meikäläisen tunnella, että siellä ei hirveästi porukka jaksa keskittyä. Ja montako opintopistettä? 3. Muistaakseni vai 4. 3 tai 4. Se on vähän epäselvä mulle vieläkin itse asiassa. Mutta muistaakseni me laitoin siihen paperiin 3. 3 siitä tulee. Joo, no niin. Se on ainoa kurssi, jossa ei käyttää laskentakaavaa. Joo. Viikkotuntimäärä kertaa 1,5. En tiedä miksi. Niin ei siinä se jatkaa vähän samaa kaavaa kuin intensiivikurssi, eli peruskielioppia ja sitten keskustelua. No niin, saksan kurssi siis ihan täysin. Niin, täysin saksan kurssi. Sitten on englanninkielinen kurssi löytyy Value-Based Management. Arto, mitä sanottavaa? Joo, sehän on erinomainen kurssi. Harvoja kursseja englannin kielellä, niin se on vähän sillai helpompi käydä, ei tarvitse nähdä niin paljon vaivaa siinä kääntämisessä. Ja sehän on siis paikallisen kustannusjohtamisen alainen kurssi. Käydään tämmöstä EVA-laskentaa aika paljon siinä, mutta todella paljon mennään syvemmälle siinä asiassa kuin mitä esimerkiksi tuossa johdon laskentatoimen jatkokurssissa, mistä tämä EVA oli. Eli vähän ikään kuin johdon laskentatoimen jatkokurssi. Ikään kuin, ja maisterivaiheen kurssihan tää on, ja joo, siellä käydään siis mitenkä yritystä johdetaan sitten näiden taloudellisten tunnuslukujen EVAn vaikka avulla, että mitä ne aina kertoo ja näin. Sitten on tämmönen kuin Theorie und Empirie International Tätiger Unternehmen. Joona Lehikoinen, voitko avata vähän? Joo, eli tää nimihirviö, josta mä käytän lyhennettä Tätigeri. Elikkä käsittelee lähinnä kansainvälistä kauppaa ja kaikkia teorioita, eli aika lähelle tällaista tai ei nyt markkinointia, mutta kuitenkin kansainvälistä kauppaa. Niin, ja sitten on siinä vähän piirteitä kansantaloustieteestäkin jotain.
jotain piirteitä. Se on sellainen, sellainen hirmuisesti kaikkea keskustelua, että se on vaan pelkkää keskustelua melkein. Joo, ja siinä ei silleen harkatkin kun mitä on, niin siellä on joku kerran viikossa harkat ja 10 kysymystä aina johon pitää vastata sitten ja niitä sitten siellä harkossa, tai niin ne pitää tehdä ennen harkkoja periaatteessa ja sitten harkossa niitä käydään läpi sitten. Ei oo sitten sen monimutkaisempaa periaatteessa. Joo. Joo, ja omasta mielestä vaikka niin nimi on Teori und Empiri, niin siellä käydään noita teorioita nimenomaan läpi aina, että aina tulee jonkun uuden jeppe, joku uusi teoria ja siitä keskustellaan ja näin. Ja jos semmoisen voisi tähän vielä sanoa, eli tää on siis 6 nopan kurssi ja tässä on luento 2 tuntia viikossa ja harkat 2 tuntia viikossa ja tuohon äskeisen Value Based Managementtiin, niin siinä oli samalla tavalla, eli luennot 2 tuntia viikossa, harjoitukset 2 tuntia viikossa. Lisäksi sillä kurssilla tehtiin yksi tämmönen keissityö. Kyllä. Sitten Lämy niin Supply Chain Management. Tää on, nimi on englanniksi, mutta saksankielinen kurssi. Luennot ja harkat saksaksi. Tänään itse asiassa lusittiin viimeiset harkat siitä. Ne on perjantai-aamuisin aina 8-1 ollut semmoset kevyet 5 tunnin harkat, niin kerropa mietteitä. No, aloittaa vaikka luennoista. Sellainen hauskan näköinen kaveri ja puhuu aika rauhallisesti ja aika hiljaa. Et se on sinänsä ihan hyvä luennoitsija, että sitä on helppo seurata. Ja mikä herran nimi on? Nyt en muista. Larke. Joo, professori Larke. Okei. Joo, ja tosiaan ei siinä nyt on aika laaja kurssi sinänsä sisällöllisesti, että ainakin itse olen huomannut, kun on toimitusketju ja luen pääaina, niin huomannut, että siinä on aika paljon aika monesta kurssista, mitä on Lappeenrannassa käynyt, niin on sekaisin sellaista pientä perusjuttua. Ei mä hirveän syvälle kuitenkaan. Ja sitten ne harkat, no mitäs niitä 4 nyt on ollut ja nyt oli tänään siis se viimeinen. Ekassa harkossa meillä oli sellainen kaljapeli, mitä pelattiin itse asiassa viime vuonna Lappeenrannassakin. Ja sitten oli joku artikkeli, hommeli, käytiin läpi jotain artikkeleita ja sitten 3. oli, käytiin jotain, en muista tietokoneohjelman nimeä, mutta EUS. Taisi olla joku sellainen. Sellaista käytettiin ja siinä annettiin tietoja jostain keksitystä yrityksestä ja oli jotain perushommeli-tietoja siinä. Joo, selvä. Kiitos tästä lyhyestä vastauksesta. Energiewirtschaft und Energieversorgung on sitten vähän entekurssi. Juu, otettiin tämmönen entekurssi, kaikki luetaan energiatekniikan sivuinen Lappeenrannassa, niin otettiin sitten täälläkin yksi semmonen kurssi, tai itse asiassa 2 periaatteessa. Niin tää on niistä toinen 4 tuntia viikossa luentoja, maanantaisin ja perjantaisin. Ja tää on nyt semmonen kurssi, että me ollaan ehkä 2 luennolla käyty. Koska on aina kaikkea muuta samaan aikaan ja muuten meillä on tässä keskustassa kouluun, mutta nämä on tuolla Vaihinkenissä toisella kampuksella. Niin sinne on aina se 20 minuuttia matkaakin. Niin mutta on ollut aina jotain samaan aikaan, niin ei ole kauheasti käyty luennolla. Tää menee ehkä vähän semmoiseksi itseopiskelukurssiksi, ei ole kauheasti vielä itse opiskeltu, mutta kohta tulee tentti, niin kohta opiskellaan senkin puolesta. Niin energiatalous ja Versorgung, eli niinku kulutus tai kysyntä. Niin tää on siis tämmönen hyvin yleispätevä energiatekniikan kurssi, joka käy todella kattavasti läpi kaikki energiamuodot, energiavarannot maailmassa. Saa todella hyvän yleiskäsityksen, kokonaisnäkemyksen niinku, maailman energiatilanteesta. Ei harkkoja. Ei harkkoja. Joo, 2 luennolla ollaan ton verran opittu. Todella kattava. Kyllä. Sitten on vielä yksi englanninkielinen kurssi, otettiin tuommoinen kuin Basics of Air Quality Control. Mitäs mieltä oot siitä, Lämy? Joo, se taitaa olla tuolta ympäristötekniikan puolelta täältä näin. Eli siinä on sellainen luennoitsija puhuu sellaista saksan englantia. Eli aika hauskan kuulosta, mutta ihan hyvin menee. Ja sitten tosiaan siinä käsitellään just näitä ilmansaastehommeleita ja mitä ilmassa on kaikkea saasteita sun muuta aineita.
Ja ihan, ihan niin yleisesti vaan saastista puhutaan. Ja miten niitä pystyy ehkäisemään ja niin edespäin. Niin, sehän on siis kemiaa suomeksi. No periaatteessa joo, mutta siellä ei lasketa mitään. Siellä ei lasketa mitään. Pelkkää teoriaa vaan. Kemiaahan se on sellainen Niin. aika paljon se kurssi, Niin. että tämmöstä. No niin, kiitos pojat. Oikein analyyttisiä vastauksia sieltä tulikin. Ja ensi kerralla sitten jatketaan varmaan jollain vähän lepposimmilla aiheilla. Eikö tenteistä piti puhua? Aina puhutaan niistä nyt sitten vielä. Mites täällä on noin tenttikäytännöt, pojat? Joo, no sillä tavalla menee aika pitkälle, että vaihto-opiskelijat saa suorittaa suullisia tenttejä. Se johtuu sen takia, että kun täällähän on 2 jaksoa, 2 semesteriä, niin semesterin päätteeksi on semmoinen 1,5 kuukautta aikaa tehdä tenttejä ja vaihto-opiskelijoilla yleensä on se niin kuin meilläkin, että tuossa helmikuussa kun loppuu tää semesteri, niin pitää mahdollisimman nopeasti päästä Suomeen takas kouluun, koska siellä on jo kursseja käynnissä. Niin sen takia vaihto-oppilaat saa suorittaa sitten heti niin kuin tää ensimmäisen viikon aikana käytännössä niin suullisina nämä tentit. Ja se riippuu vähän opettajasta, noin jotain 15 minuuttia 40 minuuttia. En tiedä, ei tiedetä yhtään vielä, että mitenkä vaikeita ne sitten on suullisina tehdä, mutta se on kans hyvä tää saksan kieleen, että kun saksan kielellä pitää meidän 3 kurssia tenttiä, niin se on ehkä helpompi, se opettajakin voi vähän auttaa sen saksan kielen kanssa, kun jos se olisi kirjoitettuna, niin mä uskon, että se on helpompi sanoiksi pukea se, kun kirjoittaa ne asiat, mitä on mielessä. Mites toi tentti-ilmoittautuminen on täällä hoitunut? No sillä, että se riippuu ihan kurssista, että joissakin tehdään nettisivulla ilmoitus, mutta suurimmassa osassa pitää mennä jonnekin sihteerille, proffan sihteerille, tai joka hoitaa niitä sen kurssin juttuja tai vastaavaa, niin sen luokse vähän jutustelemaan ja varaamaan se tenttiaika sitten, tai sitten no esimerkiksi siinä Energiewirtschaftissa saatiin itse päättää se tenttipäivä, mutta noissa muissa taitaa olla tällä hetkellä jo, että niissä kerrotaan sitten ne meille sattuvat tenttipäivät, että me ei niitä vielä tiedä. Oliko muita asioita? Ei nyt tuu itselle mitään mieleen, koko haastattelijalla jotain. Ei ole muuta seikkaa, jota haluaisin nyt käydä läpi. Joo. Ei siinä sitten. Heippa! Adieu.